Löytyykö sieltä paikkoja kaikille? Tulkaa vaan rohkeasti istumaan, niin aloitellaan pikkuhiljaa. Eräässä meille kaikille tutussa laulussa sen ensimmäiset sanat on näin. Nyt syttyy valot tuhannet myös tänne Pohjolaan, ja taivahalla tähtöset jo luovat loistettaan. Taas yli koko maailman käy tieto verraton, jo syntyi poika Jumalan, jo Kristus tullut on. Tervetuloa juhlimaan Jeesuksen syntymää. Meillä on valtava syy juhlaan. Jouluhan on Jeesuksen syntymäjuhla, vapahtajan syntymäjuhlahan on valon juhla, rakkauden juhla, lähimmäisen huomioimisen juhla, hyvyyden juhla, armon juhla. Mutta monet meistä ollaan koettu myös jotakin muuta. Monilla saattaa olla kova stressi joulusta, valmistautumisesta vapahtajan syntymään juhlaan. On se pitkä lista, mitä pitäisi tehdä ja ehtiä. Sen huomaa tuolla liikenteessä, kaupassa, kun monilla alkaa olla kiire ja se saa aikaa ärtymystä. Ei olekaan hyvä, lämmin, hellä mieli. Mutta mun toivomukseni on, että tämä pieni hetki, mitä me ollaan nyt tässä yhdessä, ihanaa kun olet tullut, me voitais vähän rauhoittua. Me voitais ajatella ennen kaikkea sitä, mitä Jumala on meille antanut. Kun hänen aikansa tuli, hän paljasti pelastussuunnitelman meitä ihmisiä kohtaan, sen rakkauden suunnitelman, ja antoi Jeesuksen. Se oli Jumalan ajatus. Ja toivon, ihan sydämestäni toivon sinulle ja minulle, että tämä tunteroinen tai mikä aika tässä meneekään alle tai vähän yli, me voitaisiin oikeasti unohtaa ne arjen kiireet hetkeksi. Ja antaa sisimmän levollisesti lähestyä Jumalaa, koska hänkin lähestyy meitä. Rukoillaan tähän alkuun ja mennään sitten eteenpäin. Taivaallinen Isä, kaikkivaltias Jumala, kiitämme sinua ensimmäisestä joulusta. Tänään tahdomme juhlia Jeesuksen syntymää, kiittää siitä, että Herra, sinä tulit. Se oli alku. Se oli näkyvä alku Jumalan pelastussuunnitelmalle. Ja me kiitämme Jeesus siitä, mitä sinä teit. Sinä suoritit sen tehtävän loppuun saakka, aina ristin kuolemaan saakka. Mutta tänään me kiitämme sinua siitä, että sinä tulit. Ja Jumala, me kiitämme sinua sinun suunnitelmastasi. Ja me taivumme sinun suunnitelmasi edessä. Ja me kumarrumme sydämessämme, sinä näit näin hyväksi. Emme ymmärrä kaikkea, mutta me tahdomme uskoa. Jeesuksen nimessä jää siunaamaan jokainen, joka on täällä. Herra, siunaa Jippii kuoro, siunaa aikuisten kuoro. Herra, siunaa kuulijat ja jokainen, joka on tämän äänen ulottuvilla. Pyydän, Herra, että saamme rauhaisan, siunatun hetken tässä ennen joulua. Nimessäsi, aamen. Seuraavaksi saadaan laulaa yhdessä. Nämä perinteiset, meillä on valtavasti kauniita uusiakin joululauluja, myös Suomessa. Mutta vielä ne perinteiset laulut sykähdyttää monia ja niissä on valtava sanoma. Ja jälleen toivon, minähän on tänään täynnä näköjään toivomuksia, niin toivon, että kun lauletaan niitä, niin älä ajattele niinkään, kuinka se laulu menee, meneekö se oikein vai meneekö se pikkusen siitä nuotin vierestä. Ajattele sitä sanomaa. Rentoudu täällä ja ajattele sitä joulun sanomaa, laulun sanomaa. Kuoro, olkaa hyvä.
lapsi on meille tänä yönä syntynyt. Nousee maailmassa, uskon siemen nauston pintaan, onko rauha loppumaton. Joulu on taas, kukuset soi, jossakin näiti vasta seimeltä varoi. You.
Meillä on ihana asia, kun meillä on näitä pieniä. Aivan mahtavaa, kun te olette myös täällä. Joulu on myös lastenjuhla ja erityisesti lastenjuhla. Saatte olla ihan vapaasti täällä. Meillä on myös sellainen ilo, että meillä on sellainen nuoriso- ja lapsityöntekijä Sven Luusen. Sven, oletko sinä täällä? Hyvä. Tule tänne. Ole hyvä. Yes, kiitos. Eli meillä kohta alkaa tämmöinen pieni esitys, mistä me puhutaan tai näytetään hieman, että tutkitaan, mitä tapahtui 2000 vuotta sitten. Yes, eli me puhutaan nyt kohta semmoinen pieni esitys, mikä kävisi Jeesus ja joulu. Joka vuosi. Sama höpötys. Ei jaksa kuunnella. Joo, joulupukki ja Jeesus lapsi. Oho, jakkaa. Tätä sitä teetä. Mihinkäs minä jäin? Mitä ihmettä? Raamattu! En tiennytkään, että hyllyssäni on raamattu. Kukahan tämän on tänne tuonut? Kummallista. Kaikenlaista höpötystä. Jeesuksesta ja joulupukista. Oletko koskaan lukenut raamattua? Mitä? Tuota satukirjaako? Minä tutkin oikeita historiallisia lähteitä. Tieteellisiä dokumentteja, en satukirjoja. Ne kuuluvat kirjallisuuden tutkijoiden alaan. Minä olen historian tutkija. Tiesitkö, että vanhimmat raamatun tekstit kirjoitettiin jo 1500 vuotta ennen Kristusta? Ja viimeisimmät tekstit kirjoitettiin 100 vuotta jälkeen Kristuksen. En ole kyllä kuullut. Ei kuulu minun mielenkiinnon kohteisiini. Tiesitkö, että Raamattu on kirjoittanut yhteensä 40 henkilöä? Joukossa on kuninkaita, pappeja, lakimiehiä ja virkamiehiä, maanviljelijöitä, kalastajia, miehiä ja naisia, vanhoja ja nuoria. Rikkaita ja köyhiä. No, kieltämättä kuulostaa monipuoliselta, mutta ei lainkaan tieteellisesti pätevältä. Mitä lähteitä sinulla on väitteidesi perusteeksi? Löytyykö esimerkiksi mitään vertaisarvioituja artikkeleita aiheesta? Avaa Raamattu ja lue. Ota selvää. Raamatusta löytyy yli 300 lupausta ja profetiaa Jeesuksesta. Jotkut niistä ovat niinkin vanhoja kuin vuodelta 600 ennen Kristusta. Ja näistä ennustuksista suurin osa toteutui Jeesuksen syntymässä, elämässä ja kuolemassa. Kuulostaa kyllä siltä, että nyt tarvitaan tarkempaa analyysiä.
mistä tässä Raamatussa oikein on kysymys ja mistä tässä joulussa mahtaa olla kysymys? No, onhan minulla tässä aikaa, kun en minä niin hössötä tätä joulua. Anteeksi, professori Talli, että minulla on tätä tutkinut vähän tuota kirjoitukset ja löysin tässä nyt tuota, itse asiassa lainasin tämmöinen muinaisaikana, siis tosi vanhat kirjakäärit ja haluan lukea muutama tässä ja sitten sä voit tutkia niitäkin, koska tämä on alun perin se Raamattu. Ja tässä on Sakarian kirja ja Hosea, mutta luetaan vähän siitä Miika, että kuvitele, professori, että ne on kirjoittanut monta sata vuotta ennen Jeesus syntymää. Ja tässä lukee esimerkiksi, että sinä Betlehem Efrata, joka olet vähäinen Juudan sukuja joukossa, sinusta tulee minulle hän, joka on oleva hallitsija Israelissa. Siis se puhuu siis niin kuin lupaus Jeesuksesta. Ja sitten tätä, mä luen vaikkapa Jesajan kirjassa tai kirjakäärissä löytyy vaikka kuinka paljon. Mä luen Jesajan tässä nyt, että katso neitsyt, tule raskaaksi, synnytä pojan, anta hänelle nimi Emmanuel. Ja vähän pidempi se sama käärissä lukee niin kuin lapsi on meille syntynyt, poika meillä annettu, hänen harteillaan on Herrus, hänen nimensä on ihmeellinen neuvonantaja, väkevä Jumala, iän kaiken isä, rauha ruhtinas. Ja se on sama nimet, mitä ne käytetään Jeesuksellekin. Mä voin vielä yksi lukea vaikkapa Sakariasta. Tässä on, sekin oli melkein 500 vuotta ennen Jeesus kirjoittanut, että he punitsivat palkakseni 30 hopiarahaa. Ja me tiedämme, että Jeesus on myöhemmin siitä myyty, siitä kavelettu 30 hopiarahalle. Eli tässä on sinulle hieno lahja, että siitä voi tutkia. Tänne vain. Oletko löytänyt jotain? Kyllähän tämä mielenkiintoista on, täytyy myöntää. Mutta täytyy jatkaa tutkimista. Kaikki ei voi olla sattumaa. Vaikuttaisi siltä, kuin kaiken takana olisi älykäs suunnittelija. Mutta minä jatkan tutkimista. Tämä näyttäisi melko vakuuttavalta. Niinä päivinä keisari Augustus antoi käskyn, että koko valtakunta oli pantava verolle. Tämä verollepano oli ensimmäinen ja tapahtui Quiriniuksen ollessa Syyrian maaherrana. Kaikki menivät kirjoittautumaan veroluetteloon, kukin omaan kaupunkiinsa. Niin Joosefkin lähti Galileasta, Nasaretin kaupungista, ylös Juudeaan, Daavidin kaupunkiin Betlehemiin, koska hän oli Daavidin huonetta ja sukua. Verollepanoa varten kihlattunsa Marian kanssa, joka oli raskaana. Heidän siellä ollessaan tuli Marian synnyttämisen aika, ja hän synnytti pojan, esikoisensa. Hän kapaloi lapsen ja pani hänet seimeen, koska heille ei ollut tilaa majatalossa. Sillä seudulla oli paimen ja kedolla yöllä vartioimassa laumaansa. Yhtäkkiä heidän edessään seisoi Herran enkeli ja Herran kirkkaus loisti heidän ympärillään. He pelästyivät suunnattomasti, mutta enkeli sanoi heille, älkää pelätkö. Minä ilmoitan teille hyvän sanoman suuresta ilosta, joka on tuleva kaikelle kansalle. Teille on tänään Daavidin kaupungissa syntynyt vapahtaja, joka on Kristus, Herra. Ja tämä on teille merkkinä. Te löydätte lapsen, joka makaa kapaloituna seimessä. Yhtäkkiä oli enkelin kanssa suuri taivaallinen sotajoukko, joka ylisti Jumalaa sanoen, kunnia Jumalalle korkeuksissa, ja maan päällä rauha ihmisten kesken, joita kohtaan hänellä on hyvä tahto. Kun enkelit olivat menneet heidän luotaan taivaaseen, paimenet sanoivat toisilleen,
Menkäämme nyt Betlehemiin katsomaan sitä, mikä on tapahtunut ja minkä Herra meille ilmoitti. He menivät kiireesti ja löysivät Marian ja Joosefin ja lapsen, joka makasi seimessä. Tämän nähtyään he ilmoittivat sen sanan, joka heille oli tästä lapsesta puhuttu. Kaikki, jotka sen kuulivat, ihmettelivät, mitä paimenet heille puhuivat. Mutta Maria kätki kaikki nämä sanat mieleensä ja mietti niitä sydämessään. Paimenet palasivat kiittäen ja ylistäen Jumalaa kaikesta, mitä olivat kuulleet ja nähneet, sillä kaikki oli niin kuin heille oli puhuttu. Mielenkiintoista, uskomatonta. Miksi kukaan ei ole kertonut minulle tästä aikaisemmin? Tämä opus on valtava. Minun on syvennyttävä tähän. Seuraavaksi minä aion tutkia lisää. Kiitos tästä esityksestä. Joitakin asioita on vaan niin hyvä toistaa ja kerrata vuodesta toiseen ja vuosikymmenestä toiseen. Ja kyllä meillä on se tosi tarina Jeesuksen syntymästä, jota kannattaa ja tulee kerrata, julistaa joka vuosi. Ei anneta periksi siinä. Seuraavaksi saadaan antaa omastamme rahalahja, vapaaehtoinen rahalahja. Jotka haluatte seurakuntauhriin ottaa osaa, voi myös käyttää sitä MobilePaytä. Ne tulee sitten myöhemmin tuonne taululle tämän tilaisuuden lopussa ja monet tietääkin numerot. Mutta vapaaehtoinen rahalahja ja lauletaan siinä yhteinen laulu. Numero 27.
Etiopiasta, Addis Abebasta. Addis Abebasta. Ja missä koulussa me ollaan? Pinghamissa. Pinghamissa. Täällä on... Pingham koulussa. Täällä on tosi kesäistä aurinkoa, tästä ilta-aurinko paistaa. Ei ole yhtään joulufiilikset. Me yritetään saada vähän jouluista tunnelmaa muuten. Mutta... Mikko. Niin. Me kiitellään täällä kovasti menneestä syksystä. Kiitos, kun olette ollut tukemassa meitä. Ja jatketaan tästä yhdessä kohti vuotta 2023. Oikein rauhallista joulua ja sydämen pohjasta hyvää uutta vuotta meiltä täältä. Yes. Moi moi! Moikka! Yeah. Moi. Terveisiä! Ja monet varmasti tunnisti, tämä oli Leppästen perhe, jotka ovat meidän lähettejä. Sielläkin oli lapsia. Ja seuraavaksi me saadaan taas lapset tänne esille. Oikein pyydetään heidät tänne lavalle ja jippikuoro, ilon tuojat, olkaa hyvä, teidän vuoro.
Miltä vaikuttaa? Hyvä. Nyt vaikuttaa hyvältä. Eikö ole valtava kiitos aihe, että on meininkiä? Kerro. Kiitos. Voi että mä en tykkää niin kauhean keskelle aina. Tää? Okei, kuka tulee raahaan kaikki? Saatko varmasti? Joo. Jos ei Tartsonia tarvitse niin okei. Ja vielä lavallekin vielä pyydetään, niin huhhuh. Oikeastaan semmoinen valtava kiitollisuus valtaa tänäkin jouluaikana siitä, että on ollut niitä, jotka on tuonut sanomaa vapahtajasta. Ja vielä mikä suurempi armo, että se alkoi kiinnostaa. Kuinka moni meistä on ollut semmoisessa tilassa, että no eipä paljon kiinnostanut. Oli niin paljon muita juttuja, niin paljon muita asioita ja kaikenlaista sivuvetoa. Ja kuitenkin missattiin se maailman tärkein. Ja tutkin vähän tuota herätysten historiaa, niin on se ollut raju sana, kun Seppä Högman sanoo Paavo Ruotsalaiselle, että yksi sinulta puuttuu ja sen mukana kaikki. Mm. Niin on se niin kuin aika väkevät sanat. Ja tietyt sanat voi meitä herätellä ja se on hyvä, että on niitä, jotka meitä herättelee, eikö totta? Jotka tulee ihan reilusti sanomaan, että kuule, oletko kuullut niin kuin proffalle, että oot sä tutkinut näitä juttuja. Ja täytyy sitten tutkia, niin kuin proffa sanoo. Mutta se, että herää edes mielenkiinto, se on suurta armoa. Ja mehän rukoillaan ja voimallisesti tänäkin jouluna, että se heräisi meidän läheisille, meidän suvuissa monille. On vielä, jotka eivät tunne joulun Herraa. Ensimmäisen korintolaiskirjeen 2 ja 12. Muutama paketti avataan tässä, ennen kuin sitten lähdetään joulupuurolle ja hiplottimelle. Ja olikohan siellä vielä torttukin vai? Jo oho. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, että tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Että tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. No, jos ei kiinnosta, niin eihän silloin tule pakettia avattua. Ja jokainen meistä tietää, että sitten varmasti meille sanotaan, että no kun ei sua kerta kiinnosta, niin sinnehän se paketti jää. Mutta jos lapsen mielisesti, niin kuin muista omasta lapsuudesta, vaikka lahjoja oli vähän, niin sitä odotti, että mitähän tuossa on. Ja tämä sama odotuksen mieli, vallatkoon meidätkin, mitähän Jumala on meille lahjoittanut. Mitä hän tahtoo lahjoittaa, mitä uutta tässä joulujuhlan aikana ja tulevina päivinä. Ei kaikkia kiinnosta. Mutta sitten tulee maailmassa aikoja, niin kuin nyt kun meillä on ollut näitä vähän hankalimpia aikoja, niin ihmisiä alkaa yhtäkkiä kiinnostaa. Ajatukset alkaa lähteä pois tästä ajallisesta ja monet alkaa miettiä, että onkohan jotakin muuta. Korintolaiskirjassa sanotaan myöskin, tavoitelkaa rakkautta ja pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja. Pyrkikää saamaan hengellisiä lahjoja. Ja en tiedä, onko täällä muita, mutta mä en niistä tajunnut yhtään mitään. Että on semmoisia valtavia hengellisiä lahjoja, jossa ihminen voi kokea jotakin, mikä ei ole tästä maasta.
ja alkaa niillä operoimaan, käyttämään niitä. Avataan tältä hengenlahjojen alueelta yksi paketti, ja se on ensimmäisen korintolaiskirjeen 12 ja 9. Miettikää tätä myös omalle kohdalle, kun avaatte hengellisiä paketteja tänä jouluna. Toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Toinen taas terveeksi tekemisen lahjat siinä yhdessä hengessä. Eikö olisi aika hieno lahja? Kuinka paljon tämä lahja kiinnostaa sinua? Mietitään sitä hetken. Onko se tarkoitettu vain jollekin ihmemiehille Amerikasta? No. Jollekin ihmeellisille tyypeille? Vai onko se meille tavallisille ihmisille, jotka uskomme, niin kuin on kirjoitettu. Terveeksi tekemisen lahjat siinä samassa hengessä, yhdessä hengessä. Kuinka moni avaa tuon paketin? Hyvä, sieltä nousi heti Iiriksenkin käsi. Jes, hyvä. Ja alkaa miettimään sitä, mitäpäs jos tässä olisi lahja, jota haluan, odotan, rukoilen, anon. Mieti omalle kohdalle. Mä oon sitä miettinyt monta kertaa ja ajatellut niitä, joilla se lahja on. Hyvä ystäväni, kollegani Jorma Uimonen, hänellä on sellainen lahja, terveeksi tekemisen lahja, kun siinä puhutaan monikossa lahjat, että paranee vaan pää ja selkä. Vaan pää ja selkä. Se on aika hieno, jos pää paranee ja selkä paranee. Mutta ei muuta. Aina kun joku oli selkäkivuissa ja pääkivuissa, niin tiesin heti, minne mennään. Tulee keskiviikkona, meillä on hengellinen tilaisuus siellä Toremoliinoksen kirkossa, tule sinne. Ja lähes poikkeuksetta, kun Jorma rukoili, niin parani. Onko se väärin, jos meillä olisi kaikilla tämä lahja? Olisiko se vähän liikaa? Me suomalaiset joskus ajatellaan, että se nyt olisi ihan liikaa, jos jokaisella olisi. Onko se mahdollista, aamen, onko se mahdollista, että jokaisella voisi olla armolahjoja? Kuinka moni haluaa näitä hengellisiä lahjoja? Ja sinä, jota ei vielä kiinnosta, niin mieti tänään, mitä mahdollisuuksia sinulla on Herran seurassa. Ja mitä menetät, jos et yhtään lahjaa vastaanota. Sitten Herra on antanut meille mitä suurimmat lupaukset, lahjoittanut ne meille. Niitä kannattaa kelata jatkuvasti. Opettele monia lupauksia ulkoa. Jos sattuu sitten, että tulee hankalimmat ajat, niin ei tarvitse pyyhkiä pölyjä Raamatusta, vaan sinulla on lupaukset ulkoa opittua. Ja avataan siltä kohdalta yksi lahja. Johanneksen evankeliumin 16. luku jakeesta 24. Tähän asti te ette ole anoneet mitään minun nimessäni, anokaa, niin te saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Suurimmat lupaukset, ihmeellisimmät lupaukset, että saadaan anoa ja saadaan, että meidän ilomme olisi täydellinen. Kuinka monella on vielä petrattavaa tällä iloalueella? Voi kun
se ilo saisi loistaa meistä jatkossakin. Jotkut sanoo, että no onhan mulla sitä ja tätä ja tuota, mutta sitä kipua ja kolotusta, mutta en mä tänne tullut niitä ihmisille niitä esittelemään. Vaan haluan iloita Herrassa ja jättää hetkeksi ne omat jutut taakse. Keskittyä häneen, niin kuin alussa kuultiin, ja keskittyä joulun sanomaan. Anokaa, niin te saatte. Ja olisihan se aika outoa, jos ei tänäkään jouluna muutamia armolahjoja saataisi. Tai tämän kokouksen aikana. Koska tiedän sen, että Pyhä Henki puhuu sinulle. Muistuttaa sinua jopa virittämään palavaksi armolahjan, mikä sinulle on annettu, mutta se on ollut paljon piilossa. Rohkeutta vaan sen käyttöön, eikö totta? Anokaa, niin te saatte. Se on lupaus. Se on yksi niitä valtavia lupauksia, ihania lupauksia, mitä Herra meille antoi. Tavoitelkaa hengellisiä lahjoja. Mitäs jos tämä sanoma valtaisi meidät tänä jouluna? Minäkin tahdon tavoitella hengellisiä. Mä oon jo tätä maallista, tätä on. Kuinka moni on jo laittanut paljon kamaa pois iäkkäämmistäkin ihmisistä? Joo. Koko ajan hirveä hinku hävittää kamaa. Jos ette kerro kellekään, niin me maminkaan joskus aina sanotaan, että no ei se haittaa, jos meillä on kaksi paria, kun me voidaan polttaa ne ulkona kaikki. Ja jopa käyttää pannuhuonetta. Ei se maapallo siitä hirveästi lämpää, ei me paljon polteta. Auvautsi. Mutta tätä me ollaan nähty monet meistä. Tätä me ollaan saatu, tätä maallista. Ollaan siitä kiitollisia totta kai. Mutta entäpä jos tänä jouluna ja tässä kokouksessa syttyy sellainen liekki meidän sydämemme, että Herra, miten olisi muutama hengenen lahja, jolla voin palvella seurakunnassasi, jolla voin auttaa ihmisiä. Entäpä terveeksi tekemisen lahjat, sairaan parantamisen lahjat. Onko tässä sitten joku ikäraja ja ajattelet, että no, mä oon niin vanha, niin ei, tässä ei ole sellaista. Tai minä olen vain tämmöinen, minä menisin mieluummin tuonne taakse, no niin minäkin, tuonne parvekkeelle ja menisin pitkälleen tuonne. Niinhän me mentäis, mutta evankeliumin tähden, että joku saa kuulla joulun Herrasta, hänen tulostaan, hänen ylösnousemisestaan, ristin kuolemastaan ja ottaa sen suurimman lahjan vastaan pelastuksen. Että teidän ilonne olisi täydellinen. Mua on aina siunannut se, että Herra välittää meidän ilostamme. Ja sen tähden avaa tämän lupauksen meille, ano, että ilo olisi täydellinen. Voi niitä monia lupauksia, joita on saanut kokea toteutuvan. Yhden kerron tähän ennen kuin rukoillaan. Olin tulossa, 70-lukua elettiin, olin tulossa Keravalta ehtoollisjuhlasta. En ollut päässyt käveleen moneen kuukauteen ja sitten pääsin ja menin juhlaan. Selkä, lääkäri oli sanonut, että se on sellainen, että kyllä se nyt loppuu, kävely. Mutta huokailin siinä, että jos on joku, joka pystyy, niin olisi vielä kivaa kävellä. Ja tulen ehtoollisjuhlasta ja yhtäkkiä selkään tulee valtava lämpö. Ja siellä tehtiin uutta alaselkää. On suuri kiitos, että voi kävellä, voi vielä mennä. Hän antaa lahjojaan. Terveys on valtava lahja. Aamen.
Hän jakaa sitä, koska hän kantoi sairautemme ristillä. Hän jakaa terveyttä lahjana, armostaan, ei niin, että ansaitsemme sen. Hän jakaa terveyttä. Rukoillaan yhdessä ja kiitetään Jumalaa hänen sanomattomasta lahjastaan. Kaikista lahjoista, mitä hän on antanut. Mutta ennen kaikkea, jospa syttyy sydämeen sellainen halu, minä haluaisin olla käytössä, kun parannat ihmisiä. Haluaisin tuon terveeksi tekemisen lahjat. Herra, kiitos, että saadaan olla tässä. Kiitos, että sinä olet, joulun Herra, olet tässä. Kiitos, että enää et tule seimeen, et tule ristiin naulittavaksi, vaan tulet herrojen herrana, kuningasten kuninkaana, rauhan ruhtinaana. Kiitos, että enää tarvitse vaeltaa pimeydessä. Valo on tullut. Valo voittaa kaiken pimeyden. Valo voittaa risti Jeesuksen. Valo voittaa aika rakkauden. Ja miten se jatkuu? Siksi kannamme kynttilää. Herra, siunaa joulumme, siunaa läheisemme. Ja auta meitä viemään sanomaa ilolla ja riemulla. Kiitos niistä, jotka toivat sanoman meille, että saimme ottaa sen vastaan ja pelastua. Kiitos, että vaikutit, että kiinnostuin asioista. Kiitos, että vaikutat jokaisen kohdalla, joka haluaa, niin että armolahjat alkaa toimia. Herra, kiitämme Järvisen Paavosta, jonka ihanasti lahja toimii. Auta niin, että se toimii läpi koko Suomen, missä hän liikkuukin, vielä voimakkaammin ja väkevämmin. Onhan se niin ainutlaatuista, minkä olet antanut. Herra, siunaa meitä niin, että janoamme hengellisiä lahjoja. Kiitämme ajallisesta, mutta auta niin, että anomme sitkeästi ja saamme hengellisiä lahjoja. Nimessäsi, aamen. Onko kuorolla vielä laulua? Kohta joulujuhlamme lähenee loppua. Ja niin kuin Hannu-Heikki mainitsi tuossa, niin meillä on sitten vielä riisipuuroa ja torttua. Ja niin kuin joissakin kodeissa sanotaan, hiplotinta, en tiedä onko sitä luumukiisseliä. Hiplotinta, sekahedelmä, soppaa ja kahvia. Sitä ennen kuitenkin vielä muutama kiva asia. Saamme laulaa yhdessä. Mutta vielä sitäkin ennen, Sven ja Arto, te olette pyytäneet puheenvuoroa. Otetaan ne nyt, sitten muutama laulu ja sen jälkeen mennään alas kahville. Hannu, Heikki ja Anne, tulkaapa tänne, älä mene minnekään. Ja Sven ja Johanna myöskin. Tulkaa rohkeasti vaan. Hannu, Heikki ja Sven. Me ollaan tosi kiitollisia kaikki teistä. Te olette Jumalan lahjoja meille, pastorit. Meillä on ollut hyvä vuosi yhdessä, eikö niin? Ja vaimot, Anne ja Johanna, te olette todella lahjoja puolisoillenne ja myöskin koko seurakunnalle. Me ymmärretään ja tiedetään, että pastorin työ on sellaista työtä, että siinä tarvitaan molempia puolisoja ja nämä huolet ja toivottavasti ilotkin ovat yhteisiä. Ja sanohan se
vanha suomalainen viisaus, että menestyvän miehen takana on aina nainen. Eikö niin, veljet? Ojelan teille tämmöisen joulukortin. Toivottavasti tästä on teille iloa ja motivaatiota ja ehkä pientä hyötyäkin ottamaan joskus semmoinen pieni irtiotto sieltä arjesta. Vähän niin kuin Anne tuossa alussa puhuikin. Tarvitaan omaa aikaa ja puolisolle yhteistä aikaa, ehkä koko perheelle yhteistä aikaa. Siunausta teidän joulun aikaanne omasta puolesta ja toivotan teidän kaikkien puolesta varmastikin siunausta. Siunausta teidän kaikkien jouluun ja kiitos kaikille yhteistyöstä ja palvelustanne seurakunnan keskellä. No, ennen tuota kuorot nyt tulee vielä kuitenkin täällä väliin. Mä haluan kiittää teitä kaikki, koska mä oon miettinyt kovasti, että millä tavalla mä sen teen, koska mainitsikin mä Überhaut tuota joku nimi, tai mä vois unohtaa. Mutta se on ihan mahtava. En. Mutta mä haluan kiittää teitä kaikki kovasti, että me tehdään sen yhdessä. Me on veljet ja siskot Kristuksessa, ja se on ihan mahtava. Kiitos teille. Kiitos teille. Ja sillä ihan lopussa mä voin sanoa jo nyt, että se joulupuuroa tortut sen lisäksi meillä on lapsille joku lahjat ja kaikki pyhäkoulutätit voi mun kanssa tulla siitä alussa, siitä loppuun siitä ensin alas ja voidaan yhdessä antaa ne lahjat sillä lapsille. Yes. Maa on niin kaunis. Oh,